No niin. Okei. Okay. Siis vuodessa on 52 sunnuntaina. No joo. Ja joo. Sitten, sit... Ja 20 tilana alttarilla. Okay. Joo, eli 52 niin. Kertaa 2, paljon se on? Se on 104. Joo, 104. Ja sitten, mutta jonnekin sunnuntaina on tosiaan enemmän. Totta. No, jos ajatellaan, että jouluaikaa tarvitsisi vaikka 4, niin no, lisätään siihen vaikka parikymmentä? Joo. Joo, eli 124. 124. Joo, 124. Joo. Totta. Joo. Sitten, sitten on tietysti kasteessahan tarvitaan. Niin. Montahan kastetta vuodessa? Olisiko joku 200? Niin, varmaan. Joo, se kertaa kahdella eli 200, eli 2, 4, 500. Joo, ja meidän pitää ottaa huomioon myös se, että meillä on monta kirkkoa. Meillä on monta kirkkoa, eli tämä 524, tämä pitää kertoa... Mitä ihmettä te teette? No kun, nyt helmikuussa kun on tuo kynttiläpäivä, niin silloinhan aina ennen vanhaa ei enää, niin nämä kaikki kirkossa käytettävät kynttilät, näähän siunattiin. Sitten mä ajattelin, että vaikka ei niitä nyt enää siunata, niin mä lasketaan, että kuinka paljon kirkossa tarvitaan vuodessa tätä kynttilä. Mihin luku se päätyy? 3144. 3000? Eihän se nyt noin mene, kun ne kynttilät on tuolla, niin tuohan voitte käyttää monta kertaa niitä samoja kynttilöitä. Totta! Ja sitä paitsi niitä kynttilöitä tarvitaan paljon muuallakin kuin vaan täällä kirkossa. Niin joo. Eli vielä ennen. Mut siis, niin eli muualla. Missäs muualla niitä tarvitaan? Kynttilöitä tarvitaan kotiin tuomaan valoa pimeään keskelle. Kynttilöitä tarvitaan valaisemaan joulun odotusta. Kynttilöitä tarvitaan kasteessa kertomaan Jumalan valosta. Kynttilöitä tarvitaan haudalla kertomaan muistamisesta ja toivosta. Eli eri tilanteissa tarvitaan vähän erilaisia valoja. Niin. Ja meistä ihmisistä itse asiassa sanotaan myös, että mekin voidaan olla valona toinen toisillemme. Joo, eli siis voisi ajatella, että me ollaan vähän niin kuin näitä erilaisia kynttilöitä, mitä meillä niin kuin tässä on. Niin. Me ollaan tosi erilaisia. Siis, itse, mitä kynttilöitä te olisitte? Me on joku pitkä. Oletko se noin pitkä? Tämmöinen. Joo. Mä kyllä tykkään punaisesta väristä, että tää voisi olla kyllä minun kynttilä. Mä olisin varmaan tällainen pitkä ja laiha ja haisen vähän jännältä. No, onhan tää sitten, tää kynttilä joku, joka on tosi lyhyt vai? Tää on kyllä tämän harmaa, onko se vähän sellainen tylsän ihmisen kynttilä sitten vai? Et se on tylsä. Ja minä olen kyllä tylsä. Oot se tällainen värikäs? Mä oon kyllä tämmönen aika värikäs. Mutta tässä on kuitenkin hämähäkkejä. Mä en kyllä tykkää yhtään hämähäkkeistä. Tässä on toinen oranssi. Hei, toi on parempi. Mä voisin olla tää oranssi. Mut tiedättekö, ei nää kynttilät oikein näytä miltään, kun tästä puuttuu se liekki. Niin. Hei, sytytetään näin, niin näkee vähän paremmin. Sit pystyis vähän vertailemaan. Joo. Vertailemaan, että mikä olisi niinku hyvän näköinen. Mikä voisi olla kynttilä. Mut tiesittekö, että vaikka te olisitte mikä tahansa näistä kynttilöistä, niin kun siihen sytyttää ton liekin, niin kaikki nuo liekit lopulta loistaa samaa valoa. Ne on sitä samaa valoa, minkä Jeesus on tänne maan päälle tuonut. Samaa valoa, jonka Jeesus on tuonut tänne maan päälle? Kynttilän liekki kuvastaa meille sitä pimeyden voittanutta Jeesusta. Ja Jeesuksesta itse asiassa sanotaan Raamatussa, että hän on maailman valo. Ja sitä valoa kuvastaa nämä kynttilät. Mutta sitä valoa on kaikki valo, mikä täällä maan päällä on. Ja itse asiassa meidätkin hän valaisee. Ja hänen valossa me saadaan kulkea. Ja Jeesus itse asiassa antaa meille tehtävän, että kun hän valaisee tällä tavalla meitä, niin mekin saadaan mennä tuonne ulos ja olla valona toisille ihmisille. Se on meille annettu tehtävä. Eli mennään ulos olemaan valona toiselle ihmiselle. Niin. Hei, lähdetäänkö Jaakko heti? Joo, meillä no tässä niin. On bändää. Joo, lähdetään viemään valoa. Nonni.
No. Ne meni sinne. Nyt ne siellä loistaa. Ei tää nyt oikein toimi. Mitä me sitä valoa sitten viedään? Viedätkö sinä? Liekkejä on monta, valo on yksi. Hän on Jeesus Kristus. Liekkejä on monta, valo on yksi. Hän yhdistää.